Arvoisa herras rouvasväki, hyvät television katselijat, seuraavana vuorossa Alien porno! Kop, Sulli. Tää ylitti uutiskynnyksen. Meidän on pakko tehdä jotain. Alustavana rikosnimikkeenä on kotirauhan rikkominen ja näpistys. Pinkkejä ja päiväkirjoja, sen sellaista on viety. Mut missään ei ole murtojälkiä. Tuntuu, että toi tyyppi käveli seinien läpi. Ja poliisit on ihan hukassa. Viimeisin havainto Punavuoressa. Mähän sanoin, että on vaan ajan kysymys, koska Putinin myyrä... Soluttautuu Supo Halloween-asuissa. Halloween. Sulli, sä oot Nero. Multa ne. Mitä sä nyt teet? Hei, mietipäs nyt vähän sen nyt. Halloween, pyhäinpäivä. Kuolleet nousee haudoistaan. Tanssimaan Michael Jacksonin kanssa. Michael Jackson elää. Korkkarit jalkaan, Sulli. Me mennään kummitusjahtiin. Hei muuten. Kato. Kato kuinka mitä tuottaa. Suojelupoliisi! Saatana varppaa. Lakisääteinen kahvitauko. Iltaa. Iltaa. Liikeniskö Lantti Virrestä? Mä en osta mitään. Entäs Virsi Virrestä? Anteeksi, mä en nyt halua liittyä mihinkään kirkkoon. Mulla on tässä poliisitutkinta menossa. No, tutkimusasialla tässä itsekin hyvä mies. Ootteko muuten sanataiteen ystäviä? Mulle tulee kaikki lehdet, mitä mä tarviin. 2 kertaa kurpitsalatte. Mikä hätänä? SKS. Suomalaisen kirjallisuuden seura. Hallituskatu 1. Kyllä tämä ilmiselvä Lönnrot on. Se torttu. Runeberg. Aika lähellä. Kuolleita ovat joka tapauksessa molemmat. Kyseessä on siis mahdollisesti jonkinlainen henkimaailman edustaja. Ymmärsinkö oikein, että olet Supon asialla? Aivan oikein. Lönnrot oli mukana perustamassa suomalaisen kirjallisuuden seuraa ja toimitti tänne kansanperinnettä eri muodoissaan. Mutta mistä nämä ovat tulleet, sitä en tiedä. Veikkaan, että vastaus löytyy silmiemme edestä. Me emme saisi. Minäpä käyn ottamassa näistä kopiot. Kiitos. Sanot, että olen elämäsi rakkaus. Mutta ei, en minä ole, vaan rinnakkaisluokan Amy, jonka hiukset ovat punaiset. Mitä jos soittelisit huomenna noita vanhainkoteja läpi? Ruotsissakin se yksi vanhus karkas ikkunasta ja katos. Sinun vahvat kätesi ovat kietoutuneet häneen kuin minun rakkauteni sinuun. Ja se saa minut surulliseksi niin, että sydämeni särkyy. Kirjoittanut Emo Girl 96. Toivottavasti mä saan kenkää.
Rakkauden polku on mutkikas ja kiemuroita täynnä. Lönnrot. Tehtäväni on nyt suoritettu. Tehtävä? Mikä tehtävä? Minä menen, mutta keräämäni Helsingin seudun kansanperinne jää elämään. Kansanperinne. Luotan siihen, että seuraajani suomalaisen kirjallisuuden seurassa jatkavat jaloa työtään. Mutta nyt on aika. Tämä aamunkoitto on elävien. Odota! Onhan Michael Jackson elossa. Onhan. Ei ole. Lol.